Mukavaa. Ja tää on musiikaalista My Fair Lady. Ja tämähän kertoo sellaista Lontoon kadulla elävästä kukkaistytöstä, jolla on oma slangi. Ja semmoinen eläkkeellä oleva kielen opettaja, professori, niin lyö kaverinsa kanssa veikkaa, että hän lyö opettaa tämän tytön vielä hienoille tavoille ja puhumaan oikeaa kieltä. Te varmaan olette nähneet tämän elokuvan ja siinä sattui kaikenlaista kommellusta ennen kuin se alkoi sujumaan se juttu. Mutta kyllähän tyttö oppi pikkuhiljaa. Ja tämä seuraava kappale on, hän haaveilee omasta asunnostaan ja kaikenlaista muusta mukavaa. Ja toinen on sitten, kun hän on oppinut tämän hienot tavat ja kielen, niin hän tanssii siellä talossa. Ja kappale nimi on Yö vaikka saapuukin, niin siitä huolimatta hän tanssii.
pieni sivuhyppäys. Teemme tätä ohjelmaa, me huomasimme siinä, että tänä vuonna tulee kuluneeksi 100 vuotta kolmen suomalaisen viihdeartistin syntymästä. Nämä herrat ovat Tapio Rautavaara, Olavi Virta ja Topi Kärki. Kärjen juhlakierto vähän, niin Tauko Kärjen juhlakierto on alkanut. Ja Rautavaara on syntynyt, tai hänen vaiheistaan on tehty elokuva Kulkuri ja Joutsen. Ja nyt me haluamme kunnioittaa tätä kaartia esittämällä ensimmäisenä varmaan sellaisen kappaleen, mistä Rautavaara tunnetaan, eli Kulkuri ja Joutsen. Olavi Virtahan on se mestareiden mestari.